Dodi! Tervetuloa meikäläisen ensimmäiseen YouTube-videoon. Mä oon Kirppu ja tois ideana alkaa pelailemaan tätä Outer Worldsia läpi tässä pikkuhiljaa. Ei kai tässä sit sen kummempaa, kun aletaan katsoa mitä peli pitää sisällään. Story Mortal Kombat. Koskahan toi normal varmaan ihan hyvä. Ei oo ihan liikaa. Subtitles on, kyllä. Cinematic Subtitles ei tarvitse. Pistää ainakin päälle. Ja continue. Nonni. Why stay earthbound when prosperity awaits you in the stars? Come to Halcyon, the only colony on the edge of the frontier, owned and operated by corporations. Jaha, päästiin peliin. Noin. Kyllä randomaisia. Noniin, tää alkaa näyttää ihan hyvältä. Onks tää... No, ollaan parrakas nainen sitten. Tää Joo. Näyttää hyvältä. Mikäs sitten nimeksi? Pistää Janette Partanen. Nää on vittu täydellistä 16/16. Elikkäs taakas olettaa hahmo varmaan luotu. Niin katsotaan, elikkä mitäs me oli? Me ollaan... Noniin. Käytiin läpi, niin me ollaan tietysti vähän keskiarvoa huonompia voimakkuudessa. Sitten ollaan korkeis fiksusti ja huomataan kaikki ja persoonallisuus on erittäin charmikas, niin kuin asioiden kuuluu olla. Sitten ollaan hyviä ampumisessa ja puhumisessa. 2 juttua. Ja sitten vikana niin ollaan erittäin päättäväisiä. Ehkä tässä on lyhyesti Janette Partanen. Hawthorne should be close by. Is that him? Oh, that idiot. Hawthorne won't mind you taking your ship. Better you than the board, huh? Peliin asti ja ilmeisesti pelin ideana ollaan siis meillä on ollut joku avaruusalus ja me ollaan oltu siellä jossain tämmöisessä hibernation podissa ja sitten on tapahtunut juttuja ja sitten on mennyt 70 vuotta ja sitten me ollaan nyt saavuttu tänne jonnekin erikoiselle planeetalle, niin katsotaan mitä tää peli nyt pitää sit sisällään. Ainakin näyttää varsin värikkäältä ja ihan mielenkiintoiselta yksilöltä ja jos nyt vois sillä jotain olettaa, niin todennäköisesti Obsidianin pelinä niin saattaisi jopa olla ihan potentiaalinen pelattava katoja. Tänne. Ei, älä mene pois. Tänne. Mikä olet? Sos, mihin se meni? No. Se oli niin söpö, se näytti ihan pienet kissanpennulta. Siellä! Pysy paikallas. Just trying to touch you. Ei, kun mikä se on joku lisko? Semmonen liskokissanpentu sieltä. Mikä? Brätti. Sprätti. Supersöpö. No niin, asiaan. Sieni. Jaha, siinä menee toinen. Nyt ollaan katsoin, ei toi nyt ihan hirveä söpö tietty, että toi näyttää ehkä lähinnä semmoiselta jotain lahnalta, mutta... Sillä vähän jalat saattaa... on vähän häviksissä. Kyllä se siitä. Ketä me Ui vittu. Juu, noita varmaan sniikkaillaan. Noin vähän isompia otuksia sitten. Et huomannut mua. Et huomannut. Hyvä timmikanit. Kuuvittelit vai? Et huomannut vieläkään. No niin. Jaha. Easy now. You've been frozen for a while. There's bound to be unforeseen side effects.
Mikäs toi oli? Potkii staasislääkkeet. Pikkulahda sinne menee. Yes. Ui, jaa. Tossa vähän... lääkettä huiviin. Henkoset siitä kyllä. Tää tästä näin. Hey, you, come here. You've tried the best now. Now try the rest. Spacer's choice. Oh, wow, that stings. Looks like the bleeding stopped. I owe you one. Ja, Hope you don't saatiin mind me omitting korjattua this little exchange for my report. Spacer's choice doesn't like us accepting outside help. Sulla kuuluu. Better, thanks to you. I might have bled out on my own. Or worse, had to go begging the boss for some Adrena time. We were out on patrol. I saw a marauder camp up in the hills. Thought I could take him. Then my gun misfired. Right through my side. I mean, what are the odds of that, right? Just barely scraped by with my life. Crawled in here and blocked off the exit with those canisters. Spacer's choice policy clearly stipulates that dead and as good as dead are two completely different properties of matter. Unless I'm dead, I'm contractually obligated to attend to my post. I will report that illegally grounded spacecraft if it is the last thing I do. See those canisters by the entrance? Marauders come sniffing around in here, and I can take them all out with a single shot. Not bad, huh? Yeah, okay. You look like you know your way around a gun. Got some spare ammo. Tuun vaan Not tänne counting näin. the bullet Anna inside. mulle sun byssy, bro. Here, Usko. you can have my saber too, Sä et tunne for mua, mutta patching mä me up kyllä and ihan all. varmasti osaan tän. All Spacer's choice weapons are now 30% less likely to malfunction. You've tried the best, now try the rest. Spacer's choice. Yes, nailed it that time. Kuulostaa aika luotettavalta, että se aseen tää markkinointikikka on se, että ootte kokeillut parhaita, niin kokeilkaa nyt tätä loppujakin, niin en kyllä itse välttämättä ihan luottaisi siihen, mutta se on. Lähdetään nyt. Oi juu, noniin, nyt. Damn it, my ears! Oh, what just happened? Can you hear me? What in the hell? This... Mitä? Aha. Olemme nukkuneet pitkään ja aivot toimivat eri tavalla. Aha. Oispa itekin nukkuu noin pitkään, et vois vaan... Tule lähelle. Et vois itekin nukkuu noin pitkään, kun sulla se... Toimii. Aina pitää muistaa luuttaa kaikki mahdollinen, mitä löytyy. Jos ei ole ylipainoa, se ei ole mitään. Oh, eiks tän... Taas. Ihan siellä. Hei, saat. Ui. Oppipa. Mikä Sentry Saber? Aina kun me ei voida lyödä, kun meillä on... Janette ei oo siihen varustautunut. Jaha. Sehän näkyy vähän. Lähetään näin. Hey! Get over here before you get yourself killed! Don't know where you came from, stranger, but you best keep your head down. There's marauders hereabouts, and worse, landing violators. Gall on that rung leech. Landing in the Vale without using an official Spacer's Choice landing pad. I'd slap him with a fine if it weren't for all these marauders shambling about. No, not You impressed. pulling Ei my kyllä niinku limb? laittanut, didn't put mean, up much of a yeah, fight. of course. Marauders. Bunch of addle-brained derelicts. I could round them up all by myself. I just, you know, need a couple of winks to catch my breath. Stretch my legs, son. Nollat Seriously? tyytyväisyydessä. But those marauders will... Ugh.
Tyytyväisyyskyselystä 0. Kyllä sun pitää uskaltaa lähteä sinne kuolemaan. It's time we cross those marauders off, find whoever owns that ship, and file a full report. Then it's gonna be fucking laminated. Here we go. Se ruumis oli. Haluan kaiken lootin. Sos. Ruumis. Miten? Mihin se vaan hävisi? Nurmikko söi sen. Sos. No, mennään sit tonne. Welcome aboard Apex Transport. Triangle Colony. United Nations. Me olemme turvassa. Haloo, onko täällä ainuttakaan Yhdistyneiden kansakuntien edustajaa? Intruders are not authorized to access the Unreliable's amenities, including the cargo hold's workbench. Marauder, please be informed that the Yhdistyneillä kansakunnilla on näköjään vähän Täällä on joku helvetti ydinreaktori täällä. Siellä on joku ydinreaktori täällä laivassa. Vaikuttaa nyt vähän huolestuttavalta, kyllä tästä pitää mennä raportoimaan vähintään esimiehillä. Unauthorized access of spacefaring vessels is a crime. Please submit yourself to the authorities. Hello, Marauder. I am Ada, the autonomous digital astrogator of this vessel. Moikka, Ada. Please be informed that I am authorized to use violent retribution against unwanted solicitors. No siis. Please return any misappropriated equipment. Kuulostaa kyllä kieltämättä aika hurjalta, jos sulla on tuo ydinreaktori tuolla takakontissa, mutta jos me nyt tästä saatais kuitenkin sovittua jonkinnäköinen hommeli tähän näin. Kokeillaan näin. Tää Jaha. Se ei vitsaillut. Se oli ihan tosissaan. Voi. You are still here. My deception protocols have failed. Lol. I have been programmed to express disappointment. Mä olin ihan varma, että se ydinpommi räjähtää sieltä takakontista, mutta tää on tällaista. I am incapable of accepting orders from anyone other than Captain Alex Hawthorne. I deduce from the tone of your voice that Captain Hawthorne failed to meet you at the designated location. Joo, kyllä se oli vähän No tää on aika lailla. Vähän kävi huonosti. I understand. I will require some time to process this information. Thank you for your patience and for your honesty. I am programmed to take orders exclusively from Captain Hawthorne. If I accept your orders, then you must be Captain Hawthorne. Do you understand? Siis can't argue with that logic, kyllä se niinku on, että mähän olen Well done, Captain Hawthorne. I see your powers of deductive reasoning remain intact. Unfortunately, our engine is currently inoperable. Our main drive suffered a critical power failure, and we were forced to make an emergency landing. The main drive's power regulator has been irreparably damaged and must be replaced. Astutely observed. However, the probability of locating a power regulator within a worker settlement falls within acceptable parameters of certainty. High-capacity power regulators are sometimes employed in the electrical networks of worker settlements. I have taken the liberty of printing you a new captain's identity cartridge. Please try not to lose it this time. Okay. This cartridge identifies you, Alex Hawthorne, as the registered proprietor and captain of the Unreliable. Do you understand? Kyllä Alex Hawthornella on kyllä hieno laivan nimi, että luottamaton. Nonni. Thank you. I appreciate your cooperation. Best of luck in your search for a power regulator. Try to stay alive this time. Niin. Varmaan alkaisi olla sit varmaan ihan suhteellisen hyvä aika lopetella tältä erää. Kiitoksia kun olit täällä katsomassa. Ja tää olisi niinku vasta alkua Janette Partasen seikkailulle ja katsotaan mihin tää tästä lähtee kehittymään, niin
tykkää jos tykkäsit, ja sit jos et tykännyt, niin jätä kommentti, että miksi et tykännyt, ja sit ei kai sen kummempaa kuin mukavaa päivänjatkoa sulle.